Kantasuomalaiset ja maahanmuuttajat tappelevat Vaasassa. Jäikö jotain kertomatta sikainfluenssarokotteesta? Talvisodasta suunnitellaan Hollywood-tyylin seikkailuleffaa. Kesärenki hyppäsi Tonavaan näyttelemään ruumista. Tämä on ajankohtainen 2. Hyvää iltaa, tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Tampereen Tohlopista. Iltaa. Tervetuloa monikulttuuriseen Suomeen. Ja Vaasaan, jossa maahanmuuttajat ovat jo pitkään olleet sotajalalla paikallisten patriottien ja skinien kanssa. Asenteet ovat syviä molemmin puolin. Näin on. Ja viime viikonloppuna siellä heilui puukko, eikä loppua vihanpidolle näytä tulevan. Vaasan Kärhämissä ovat mukana maahanmuuttajat, patriotit ja skinit. Mutta miksi? Se on sitä, että ei ota paskaa keneltäkään vastaan. Sitä ei ihan itse niin kuin itse haluaa. Elää omaa elämäänsä, ei kenenkään muun tarvitse siihen kuulua, jos ei itse halua. Patriotti on rakkautta omaa maata kohtaan. Semmoista, mikä jokaisella on täällä omassa sydämessä. Eka mä en tajunnut sitä, kun ne haukuu mua. Mut sitten mä tajusin sen haukumusana, kun mä en reagoinut siihen ensin. Sitten ne rupeaa käymään niin kuin mun päälle. Ollaan kaikki mahdollisesti sama-arvoisia, mutta siis kun ne haukuu meistä neekeri. Tässä lähtökohta Vaasassa olevalle kantasuomalaisten ja maahanmuuttajien vihanpidolle. Asenteet ja arvot ovat syvällä, molemmin puolin. Michael ja Roy ovat tulleet Suomeen pakolaistatuksella 6 vuotta sitten. Vihanpito suomalaisten kanssa alkoi 3 vuotta sitten. Me yritettiin mennä kävelemään vaikka ihan missä vaan kaupunkiin näin. Sitten ne tuli vain haukkumaan meitä. Siinä mä sanoin, että ei ne saa haukua, mutta jos ne tulee päällä, niin me ei katsotaan kauan. Sitten niin kävi, että ne tuli päälle, niin sitten me käydään päälle vähän kovempaa kuin miten ne on käynyt meidän päälle. Sitten loppujen lopuksi me joudutaan putkaan ja ne on siinä seisomassa taas. Aina sanotaan, että rasismikortti vedetään sitten niin kuin esiin, että aina ihan sama mitä suomalaiset sanotaan tekee, se vedetään aina, että se on rasismia. Siinä on niin kuin mitään järkeä siinä. Sitten kun ulkomaalainen tekee sama asia meitä kohtaan, niin se ei ole rasismia. Ja nyt kun esimerkiksi suomalaisia menee 10-15 menee kaupunkiin, sinne pamahtaa saman tien poliisiauto tai 2 ja käskee suomalaisia hajaantumaan. Ja suomalaisten pitää lähteä pois sieltä kaupungista, koska kun ne kokoontuu, niin se häiritsee ja sun muuta. Samanlainen ulkomaalaisporukka tai isompi kokoontuu vieressä, ne saa jäädä. Tuossa ei ole niin mitään järkeä. Poliisi niin pelkää mun mielestä sitä, että niitä leimataan rasisteiksi. Niin ne vois ottaa semmoisen asenteen, että ne on niin poliiseja ja ne tekee työtänsä. Että niiden pitää olla valmiita puuttumaan myös niin ulkomaalaisten tekemisiin, ettei pelkästään suomalaisten. Viimeisin joukkotappelu Vaasassa oli vappuaattona. Käsitykset asioiden kulusta eroavat toisistaan. Esitutkinta on vielä kesken, mutta annetaan osapuolten kertoa lyhyesti, mitä tapahtui. Se alkoi varmaan jo edeltävänä päivänä. Oli muutama meikäläinen ollut tuolla Hietasaaressa ja siellä oli tullut, saatana mutiaiset tullut sinne ja ruvennut niille huutelemaan ja yrittänyt varastaa yhdeltä alaikäiseltä puhelimen. Ja se ei ollut suostunut antamaan sitä, niin oli sitten hakannut porukalla ne sinne, niin ulkomaalaiset oli hakannut ne suomalaiset. Sitten seuraavana päivänä se sitten jatkui. Mentiin Suvilahteen viettämään vappua, ihan niin kuin normaalit muutkin ihmiset. Eli tuolta reittiä, mistä me tultiin juuri, niin siitä tuli eka 2 pariskuntaa ja tuolta alkoi sitten porukat huutelemaan niille ja uhkas tappaa ja vittuilivat siinä nämä ulkomaalaiset. Ja meitä tuli sitten jälkeenpäin kävellen tuolta tuommoinen 10 lauma. Mentiin tähän viereiseen kämppään tosiaan viettämään vappua, niin silloin ne oli kyllä hiljaa, kun 10 naamaa käveli, mutta oltiin siellä joku puoli tuntia, vähän otettiin kaljaa ja sun muuta ja puhuttiin paskaa tuolla kämpillä, niin sitten tultiin röökille, niin sitten ruvettiin näyttää semmosia Sieg Heil-merkkejä ja huudeltiin, että vitu suomalaiset tänään tapellaan ja kunnolla. Ja ne oli kerännyt siinä vähän isomman porukan kuin meillä oli, niin sitten löytyi taas rohkeutta sen kerran taas ruveta huutelemaan. Siitä sitten kärvistyi jotenkin ja mä kävin sanoa niille, että me halutaan lähteä täältä. Että meillä on naisia ja lapsia tuolla, että nyt pitäisi niinku päästä rauhassa lähtemään. Siitä se kährämä sitten alkoi. Me oltiin siitä kavereiden kanssa grillaamaan. Meillä oli pieni bilet. Siellä oli monta rasistia. Sitten me oltiin eri puolilla, ne oli eri puolilla. Sitten ne tuli yhtäkkiä, sanoi, sammutakaa niitä musiikkineekerit, bla. Me ei sanottu yhtä mitä niillä. Ne tuli alas, joku 4. Yhtäkkiä kun 2 tuli, ne otti pesismaan, ne löi mun kaveri. Kun ne löi mun kaveri, me ei katsottiin siitä noin. Siis ne löi
mekin löytiin niitä. Mutta emme olla aloitettu siitä. Kun me löytiin niitä, sitten poliisi otti meitä, mua ja mun kaveri. Mä en ole tehnyt mitään. Mä olin kannissa, mä olin keskellä ja mun kaverit kaikki. Monet tappelaa, mäkin menin vaaliin, mä tappelin. Ja ne rasistit haluaa vaan liioitella asiat, että joo, meidän päälle käytiin. Ne on niinku, ne haluaa hakea niinku jotain niinku ylpeyttä siitä, että ne ottaa turpaa niiden maan puolesta. Mutta oikeastaan ne ei ole miehiä, kun ne tekee tolla lailla. Jos on mies, niin niinku tulee päälle näin ja se jää siihen. Ei mitään, että niinku, se tulee ja ottaa turpaa ja lähtee heti seuraavaan askelon oikeuteen. Mielestäni se on tosi tyhmä. Poliisi vahvistaa, että Suvilahden joukkotappelussa oli useita kymmeniä ihmisiä, suomalaisia noin 15. 4 suomalaista joutui sairaalaan. Ulkomaalaisista pidätettiin joitakuita. Jari kanteli eduskunnan oikeusasiamiehelle tappelun tiedottamisesta. Jarin mukaan poliisi leimasi suomalaiset rasisteiksi ja tappelupukareiksi ennen aikojaan. Oikeusasiamiehen kanslia antoi ohjeita tiedottamiselle, mutta ei katsonut poliisin syyllistyneen vakavaan rikkeeseen. Siinä on tietysti tasapainoteltava ja se on selvää, että salassa pidettäviä tietoja ei saa niin antaa julkisuuteen. Ja sitten toisaalta on pidettävä se, että vaikka julkisuuden paine olisikin kova, niin viranomaisen antaman tiedon pitää olla oikeaa. Että ei saa niin kuin siitä luistaa, siitä vaatimuksesta. Vaasassa saimme osapuolet istumaan vapauden patsaan samalle puolelle. Kun te tuutte Suomeen, niin haluaako te sopeutua suomalaiseen yhteiskuntaan, elää niin kuin suomalaiset, vai haluaako te elää omissa, niin kuin, tuoda teidän kulttuuri tänne ja elää siinä? Te olette erilaisia kuin mitä muut suomalaiset, mitä mä oon nähnyt. Mä tunnen paljon suomalaisia. Mulla on lapsi suomalaisen kanssa, mä oon elänyt suomalaisen kanssa. Mutta teidän kulttuuri on sillä lailla, että saatte neekeritellä meitä. Me pitää olla hiljaa, koska me ollaan sinun maassa. Miksi te aina lähdette teidän pikkupoikia haastamaan riitaa? Ja te olette itse kaukana seisomassa. Sitten loppujen lopuksi turvaatte poliisiin. Juoksette poliisin luo ja joo, toi neekeri kävi mun päälle. Se on yleensä silleen, että jos me ollaan kaupungissa, niin jos siellä on jotain alaikäisiä, niin jos ne saa nyrkkiä, niin totta vitus me soitetaan poliisit. Onko sulla muunkaan jotain? Joo. Ei sen enempää, kun sä viimeksi Suvilahdessa koppasit mua pari kertaa nyrkillä, että mä nyt oon sen verran anteeksi antava ihminen, että mun ei tarvitse sitä sulle kostaa. Me ollaan eri ihmisiä, okei? Somalia ja me ollaan eri ihmisiä. Niin oottekin. Ja kurdi me ollaan eri, kaikki. Kurdi, Etiopia, Somalia, kyllä mä mutta te aloitatte, eikä? Te sanotte, että se loukkaa, että teitä haukutaan neekeriksi. Mä ymmärrän sen, mutta että okei, te ette ole sitten neekereitä. Onko se nyt uusi suomalainen vai mikä se on se uusi nimi? Mutta samalla lailla niin kuin meillä on, että joku teistä vetää niin vaikka näin, vedät Sieg Heil ja huudat, että vitun natsi, koska natsi loukkaa mua. Natsit on polttanut pikkulapsia uunissa ja sun muuta, ja mä en ole mun mielestä semmonen. Onko mahdollista sopia, että on 2 sanaa, mitä ei käytetä? Ja se toinen niistä sanoista on natsi, ja se toinen niistä sanoista on neekeri. Mulle se nyt on ihan sama, että mä voin sanoa, mikä nimellä ne haluaa, että niitä sanotaan. Ei se niinku ole mulle ainakaan mikään ongelma. Joo, et sä voi sanoa niin. Mulla ei ole mikään noita vastaan, niin, mutta mikä nimi te haluatte, niin... Okei, mä sanon. Ei kukaan tiedä mä sitä. sanon suoraan noin. Sopiiko sulle, jos mä sanon spermanaama? No. Joo, vastasi. Niinpä niin. Asenteet ovat syvällä. Tulevaisuus näyttää, voivatko maassa asuvat eri kansallisuudet vastaisuudessa istua patsaalla ripirinnan. Tällä kertaa Tino ei kestänyt loppuun saakka. Sika-influenssarokote on jälleen